Noin mikrossa on 6 desiä maitoa lämmennyt ja nyt lähdetään tekemään hunajaista pähkinäleipää. Nyt taikinaan lisätään sitten suolaa, tuorehiivaa, hunajaa, erilaisia jauhoseoksia. Täältä löytyy ruisjauhoja, vehnäjauhoja, vähän spelttiä, hiukan juoksevaa rasvaa ja sitten tietysti paljon erilaisia pähkinöitä ja siemeniä. No, taikina on valmis. Mitä enemmän jaksatte vaivata, niin aina parempi taikinasta tulee. Nyt laitetaan liina päälle ja annetaan taikinan rauhassa koota täällä alla. Ja tärkeää on se, että se ei ole mikään vetoinen paikka, vaan ihan huoneen lämmössä vaan, niin silloin siitä tulee tosi hyvä taikina. Taikina on nyt hyvin kohonnut ja meillä on aika löysä perustaikina. Nyt kannattaa muistaa sitten, että vaivataan sitä riittävästi myös vielä tässä vaiheessa. Jaetaan taikina 4 osaan. Tämmöinen paletti on aika hyvä. Ja aina kun leikataan, niin muistaa kastaa tuohon jauhoon, niin silloin se mukavasti sitten leikkaantuu tässä taikinassa, vaikka se vähän löysempi onkin. Kun tehdään varsinaista leipää, niin ensin painetaan taikina alas, jonka jälkeen käännetään aina kulma tuohon keskelle ja samalla pyöritetään tätä leipää. Näin me taataan se, että leivästä tulee sellainen kaunis pyöreä muoto. Sitten käännetään leipä ympäri ja kämmen syrjällä lähdetään pyörittämään näin, että tuo pinta kiristyy. Noin, siinä on ensimmäinen leipä valmis. Ja samalla tavalla jatketaan sitä kaikki 4 leipää. Leivät ovat hyvin kohonneet. Nyt sitten pinta vielä voidellaan ihan vedellä. Tässä voi käyttää piimääkin, mutta vesi on oikein hyvä. Nyt kun me nähdään, meillä on hyvin tämmöinen löysä taikina, niin silloin se leivästä tulee tosi kuohkea, isoja ilmakuplia sisällä. Viilot pintaan vielä ja sen jälkeen välittömästi tuonne uuniin. Leipä tuli uunista, voi sanoa oikein kunnon hyvä Petra-leipä. Lämpimän leivän tuoksu ei voita kyllä sille mikään. Antakaa sen leivän hetken aikaa ensin levätä ennen kuin lähdetään leikkaamaan sitä, niin silloin se ei paakkuunut tämä leivän sisus, vaan se pysyy kauniina ilmavana niin kuin tässä nyt käy. Hyvä leipä ei välttämättä edes tarvitse voita. Voidaan ottaa tämmöistä hyvää kypsynyttä juustoa, reilut viipaleet pintaan. Tai sitten tehdään tämä klassinen italialainen versio, eli laitetaan oliiviöljyä kulhon pohjalle ja päälle 1/3 tai noin 1/4, riippuu vähän tuosta etikan voimakkuudesta, niin balsamiviinietikkaa tonne kulhoon. Näin me saatiin Petra-keittiössä tehty herkullinen Petra-leipä.